Sitten vähän uudempaa musiikkia. Sellisti Jussi Makkonen vie Suomessa huippusuositut Sibelius-koulukonserttinsa Norjaan ja Yhdysvaltoihin. Makkonen esittää konserttimatkoillaan myös Sibeliuksen kamarimusiikkia sovitettuna sellolle ja pianolle. Sellistin tyyliin kuuluu kertoa myös musiikin lomassa tarinoita. Konserteissa tarinoiden kertominen on minusta muutakin kuin tiedon jakamista. Se on tunnelman luomista. Ja se puhe on itsessään ehkä vanhin musiikin muoto. Puhekin voi olla osa sitä musiikkia, konserttielämystä. Se riippuu, miten se asia tehdään. Se tunnelma on oikeasti käsin kosketeltava, että ne lapset on aivan hypnoosissa ja se on ja aikuiset myös iltakonserteissa, että siinä rupeaa melkein itseäänkin aina naurattaa, kun näkee, että ne on semmoisen tietyn lumouksen vallassa ja siihen ei tarvita mitään muuta kuin tarinoita oikeasta eletystä elämästä ja klassisen musiikki, niin se on aivan uskomatonta. Viimeksi tänään aamulla koulukonsertissa eräs opettaja tuli kertomaan, että hänen piti olla 60-vuotiaaksi ennen kuin hän tajusi, että missä tässä musiikissa on kysymys. Että häneltä meni jalat alta.